löytyi myös tämmöinen kartta, mitä ei kans ole ilmeisesti missä ikinä nähty. Eli tämä postitien oikaisu nimenomaan tässä. Eli vanha tuolta tie menee täältä Tervaharjun, mitä nyt nykyisiä kaupunginosia ajatellaan, sieltä kautta. Ja uusi sitten tästä näin. Ja sama juttu tässäkin, että mitä nämä nyt on nämä alueet tässä välillä. Ehkä siinä on jotain pengeristä tai muuta tarjosta, jos se on ollut tuommoista vesijättömaata ja tuo itse varsinainen silta sitten tuossa keskellä. Tuomas on tuossa jostain syystä tästä tuolta meritaikon tilasta käytettiin joskus nimitystä Tuomas. En ole selvittänyt, mistä se johtuu, että siinä joku sen niminen isäntä on ollut, että siinä on ollut nämä vaihtelevat nimet ja sitten tätä, ettei ne sotkeudu näitä aikat keskenään, niin sen takia on tuota, tätä käytetty. Varsinkin kun tämä Lahti-täikkökin jakautui kahteen, tuossa on periaatteessa kolme täikköä tuossa kaupungin perustamisen vaiheella. Ja tuossa siis luultiin tuon ukrainalainen näkyy sitten tuolla, sitä ei tuossa vaiheessa vielä ostettu. Muutenhan nämä sitten on nämä, en tiedä onko Matilasin talo vielä, se oli ainakin vielä silloin kun minä täällä asuin. No niin, hyvä. Ja tuota, muutenkinhan nämä nimet on hyvin tuttuja. Että näissä paikan nimissä on se hyvä puoli, että ne on yleensä pitkäikäisenä, näkee sitten vuosisatojenkin päästä vielä, että samat nimet siellä aina esiintyy. No joo, vaikka siis tuo tie Karjalahden tältä puolelta, sen tekeminen kesti tosi kauan, niin muuten nämä kävin perustamishakkeet sujuu siis ensimmäisen vuoden kahden aikana suorastaan ällistyttävän nopeasti. No, tämä antaa tietenkin olettaa sen, että etenkin nämä paikalliset virkamiehet, jotka olivat asiasta parhaiten perillä, niin oli jo aikaisemmin suunnitellut asiaa ja sen muutos olisi voinut näin nopeasti edetä. Ja kun sitten edellä kerrottujen kokousten ja päätösten myötä nämä perustamishankkeet alkoivat tietysti olla yleisemmin tunnetuksi, niin sittenpä alkoikin ilmetä myös vastustavia mielipiteitä. Etenkin sanomalehdistössä, joka tuohon aikaan oli jo laajenemassa, se myös liittyi tähän talouselämän vapautumiseen, niin alettiinkin esittää varsin poikkeavia mielipiteitä kaupungin ensinnäkin tarpeesta ja sitten varsinkin sen paikasta. Erityisesti arvosteltiin näitä väitteitä, että tässä Savosaarella olisi mukaan mainio satama tai helppo kulkuväylä. No, tämä olikin tietenkin ihan oleellinen kysymys sinänsä, juuri siihen piti kiinnittää huomiota, kun ennen rautateiden aikaa ei nyt ollut mitään muita keinoja kuljettaa niitä suurempia tavaramääriä kuin tämä meritse tehtävät kuljetukset. No, joku näistä lehtikirjoittajista oli saanut tietoonsa, että joku pienehkö alus, joka oli kulkenut sitä suunniteltua väylää pitkin tässä, oli törmännyt kaksi kertaa pohjaa ennen selkäsaarta, vaikka ei ollut uinut kuin 2,5 metrin syvyydessä, vaikka piti mukaan 4 metrin päästä. No, tämmöisiä vastaavia lehtijuttuja perustuen kokemukseen tai huhuihin tai mihin vaan riitti sitten aika lailla. Joku esitti semmoisenkin, että Savosaaren kaupunki on täysin turha, pitää keskittyä eteläisempiin seutuihin perustetaan kaupunki Kalajoelle eikä Kemiin. Puhuttiin yhä eri asiasta, mutta tämäkin nyt tietenkin Kemissä huomattiin tämmöinenkin mielipide. Lisäksi, kun oli tullut tietoon tämmöiset, että näitä maita ryhdytään kaupungille lunastamaan, niin oli kuulema sitten, ei tästäkään mitään muita tietoja kuin kuulema. Oli menossa hillitön metsien hakkaus, koska haluttiin nämä maiden omistajat halusi saada metsänsä myytyä ennen kuin ne sitten menee ikään kuin muihin käsiin. Ja sen myötä sitten, kun näitä metsiä hakattaisiin hillittömästi, niin tämä koko ympäristö muuttuisi autiomaaksi, eikä nämä kaupunkitoimen lähtökohdat, niin minkä takia koko kaupunki perustettiin sen mukaan sitten häviää saman tien. Eli puutavaran varaan tämä ajatus tuollakin heti alusta alkaen oli rakennettu. No, kun näitä muitakin epäilyjä sitten on yllättävän paljon, siis monta kirjoitusta sanomallisia pitkiä ja perusteellisia kirjoituksia oli tästä laivaväylän sopivuudesta. Ne tuli nyt jo tämän itse kerrallikuvernankin korviin ja hän katsoi parhaaksi, että saadaan nyt nämä puhut laimenemaan, niin tutkitaan sitten vielä kerran uudelleen ja tarkemmin tuo laivaväylä.
Tähän ryhdyttiin sitten 1259, nyt oli siis mennyt jo vähän aikaakin, tässä on ensimmäinen viivästys. No, näiden uusien mittausten tulos oli kyllä se, että nämä karit ja matalikot oli jo merkattu aikaisemminkin kattoihin ihan oikein. Ja jos joku on ajanut siinä pohjaan, niin ei ole seurannut kunnolla väylää. Vika on siis sen. Jos väyrää pitkin mentiin, niin kaikki onnistui kyllä ja Savosaari sen muilta oli edelleenkin paras mahdollinen kaupungin paikka tällä seudulla. Kaiken kaikkiaan tuo saarten suojaama loppumatka Selkäsaaresta ajoksesta Savosaareen oli hyvä, että se antoi hyvät edellytykset lähestyä satamaan siinä aikaisemminkin, ennen kuin kaupungista oli ollut mitään tietoa, niin oli alukset monesti mennyt myrskyä suojaan. Se oli siitä tunnettu tämmöinen suojainen seutu. No, tämä uusi mittaus, uudet mittaukset laivaväylästä nyt sitten antoi tulosta, niin ne tietenkin laajasti julkaistiin sitten taas ikään kuin vastineena se sanomalehdissä ja näyttääkin siltä, että tämä sanomalehtidebatti satama- ja väylien sovelleisuudesta tänne Savosaareen tultaessa päättyi. Kuitenkin oltiin jo vuodesta 1860, että tämä nopeasti alkanut kehitys sitten kyllä tuohon alkoi jo nopeita ja aika lailla hidastua. Edettiin kuitenkin vähitellen. 1860 tapahtui aikalaisten mieliin syvästi jäänyt tapaus, mitä Laitakarissa pysähtyi höyrylaiva. Ensimmäistä kertaa semmoinen nähtiin tällä suunnalla. Ja sinnehän oltiin jo siinä vaiheessa rakennassa tätä sahaa. Tämä Laitakari oikeastaan ennen kuin Kemin kunnalla perustettiin, niin se oli jonkinlainen esikemi. Siellä oli sekä satama että saha. Ja se oli ikään kuin tosiaan tämmöinen, kunnes kaupunki itse perustettiin, niin jollakin lailla voi ajatella, että se toimi kaupunkina, vaikka ei virallista asemaa tietenkään ollutkaan. Tämä kyllä tietenkin huomattiin äkkiä tämä, että ei kaikki menekään sitä tahtia, kun oli odotettu. Joku kirjoitti, uuden kaupungin rakennus Savosaaren niemellä ei taida vielä meidän elinajallamme tulla toimeen, koska nytkin kuulutaan kaupungin maat 3 vuodeksi laitettavan vuokralle. Minä toivon, että tulevana kesänä saavani ostaa tarpeitani Kemin kaupungista, vaan eivät nämä toiveet käydä aina toteen. Eli kun ei haluttu tietenkään näitä ostettuja tai hankittavaksi suunniteltuja tiloja pitää tyhjillään, niin maat vuokrattiin. Ja kuka halunnut vuokrata niitä vuodeksi kerrallaan, niin piti vuokrata 3 vuodeksi sinä aikana, tietysti sitten voinut taas tässä suhteessa mitään tapahtua, kun oli sopimukset tehty sitten siksi ajaksi. Kuitenkin nämä kaupat tiloista, joka oli ihan oleellinen kunnostilan etenemisen kannalta, niin ne eteni senaattiin. Silloin oltiin vuosi 1859 ja sieltä tuli päätös ja sen sitten myös keisari Aleksanteri vahvisti, että nämä mainitut tilat tosiaan hankitaan kaupungin maiksi. Sitten alettiin kuitenkin laskemaan kaupungin valtion budjettia. Huomattiin, että ei tuommoista suurta summaa nyt oikeastaan kerralla ole mahdollista tähän sijoittaa. Tehtiin omituiselta kuulostava uusi päätös huhtikuussa 1860. Hankitaan vaan pelkästään Savosaaren tilaa. Pieni osa tästä Savosaaren niemestään kuului sen maihin. Tämä maksas 4000 ruplaa, sekin nykyraassa 100 000 euroa, mutta siihen katsottiin olevan sitten mahdollisuus. No, tämän kun sai maaherra kuulla, niin esitti epäilyjä, että ei pelkän Savosaaren tilanmaille kannattaisi kaupunkia perustaa, vaikka se nyt olikin tämä seudun paras alue, tai Niemimaan paras alue siihen. Ja vaikka nyt tontteja pikkuhiljaa vasta alettaisiin tarvita, varakkaammat asuttis kuitenkin tuohon Savosaaren maille. Mutta ymmärrettiin, että noin pieneen kaupunkien tasolta kukaan sitten haluaisi oikein asettuakaan. Ja vaikka kaupungin alueita sitten myöhemmin laajennettaisiin, maine olisi vähän mennyt, että ei tuosta kaupungista ole mihinkään. Niin sen takia maaherra sitten rohkeni esittää vastoin senaatin kantaa, että myös nämä täiköt ostettaisiin ja koko tältä alueelta alettaisiin myydä tontteja, vaikka niitä nyt aluksi ei kovin paljon tulisikaan, olisi harmassa.